mať jazer. Čože? Otec je rokonal. Tak ešte mal akorát narodeniny, nejak to si po narodinách. Nyt on sanottu sillä, että niin on, mutta mä oon tämän alan ammattilainen ja minä tiedän, mikä tässä on se kohta. Ei, kyllä tää. Kastellaan vaan sen verran ja lähdet tuota ruohoa pitkin, kun se kuivaa, kun tää on niin iso, jos se nyt syttyy. Syttyy. Ei ole vielä palannut. Ei, tää on ensimmäinen kokko, mitä mä syntyn. Kyllä, toi on ihan pienen. Se on ihan pienellä, mutta se on lähtee siitä vielä. Tanttu. Mä katson tässä jo tuntuu lämpöiseltä. Toiko joku muuta meidän kokoaan? Vihan ei ole joutu. Ja nyt kun ei tarkenee. Oh, minäkin.
on koko aika lähellä. Siellä liian kuuma. Tuleeko just niin? Tässä on joskus lisää. Siitä on pirun monta vuotta. Mä en oikein tiedä, onko 7-800 vuotta. Monena vuonna nyt, eikä ole nyt niin tuuli. Viime vuonna palo nää kaikki nämä koivuotta. Täällä löi sillä lailla tuulen kanssa. Mä oon nähnyt tännekin. Se voi olla muuten puolikaskin, se tulee sitten kärähtää pian. Mennäänpäs aina vähän pidemmän. No niin, tervehdys. Mitä? Hyvää juhannusta. Kiitos sitä. Tää on se Federico, joka kävi sua kerran morjestamaan. Aha! Se on yksi jättäjä. Siihen on tuotu paljon kaikkia risuja ja lautoja ja oppia. Mä saan aina vähän muisteni tarpeeksi raktorista. Jaha, niin sä edes. Ennäkään. Miks niin lujalle sä solmit, oi armahani? Vai luuletko, että mä karkaajan pois? Enhän toki pois karkaa, oi armahani. Vaan sua iäti rakastelen. Kansanlaulut on hallinnut. Hieno laulu. Laulaisitko sinäkin jonkun laulun? Minkä sä osaat laulaa? Joku semmonen, mitä tarkassa osaat. Esitkö kauniita lauluja? Vai laulatko se joku italialainen? Et säkö ole kuullut? Soilon kumpani. Italialainen pieni lasku. Kumpani kumpu. Mä tahdon. Joo. Mitä me vannutte? Lauta se! Sinisiä, punaisia, ruusun kukkia kannan kädessäni. Kannan kädessäni.
Niitä minä annan tämän kylän pojille hyvästi jättäissäni. Hyvästi jättäissäni ja hyvästi jättäissäni. Niitä minä annan tämän kylän pojille hyvästi ja jättäissäni. Hyvästi ja jättäissäni. Tie vie sinne ja tie vie tänne ja tie vie kahtahalle. Tie vie kahtahalle ja tie vie kahtahalle. Tie vie sinne ja tie vie tänne ja tie vie kahtahalle. Tie vie kahtahalle. Yrjökö laulaa nyt? Kuinka paljon juhannuksena yleensä polttaa? Mikä on? Oliko se toisessa kanssa juhannus vai mikä kuoli se lämmin? Älä ota kuulua. 10-20. Missä olisit vatsa? Tuonne ihmisten kuulla. Sä olet utopi. Mutta viimein juhannus lähellä kuoli, niin kyllä. Aa, niin joo. Mun mielestä se oli toisessa tai sitä ennen sä olisit pakollista. Kurja juhannus kuoli lämmin. Me ei tuotiin kaikkia. Mihin sitä Vinskiin jäti? Tuolta se tuli. Mutta se mitä yhtenä päivänä saatiin helposti. Kun me varoittiin, meillä laulettiinkin, kun ettekä te ollenkaan vastannut, mutta se olikin kun Vinski ei ollut mukana. Ei Johannakaan ollut porukassa. Niin. Siinä se tulee Johannakin kyllä. Mikäs se oli tuota, toisessa juonessa? Tai jos ne on alkanut miettiä uudestaan. Mä tulin veneelle. Sitten mä menin tonne. Se voi olla hyvä. Ei näin tosiaan. Ajattele, kun mä muistan sen lepaa. Mä laskin tuon harjikkapäin alas. Hakee tuossa päivänä sitä venettä. Kyllä särkeä jokelasti ja poikulasti. Tää hitto vielä. Mä vittu vinkkiä silloin ollut saakka. Ei sielläkään ole vielä laulettu. Ei meidänkään kautta ruveta. Uusista joku sana alkoi. Kyllä siellä aika virta onkin. Joo, sielläkin tehdään. Ei näin kyllä meidänkin täytyy ruveta. Hello! Me jo laulettiin äsken tervetuliaislaulu, eikä nää ollenkaan laulanut meille vastaan. Sun kuuluu nyt laulaa, kun sä tulet. Hyvää mun syntymäpäivää! Syrjö syntymäpäivä näin. No eikä oo. Tää joku Radio Novan joku semmonen juttu. Sekin vielä. Hei, just niin vielä. Se on Suomen lipunpäivä nyt ja meidän lippu katosi, kun meillä oli viime kesänä Bentin syntymäpäivät ja se oli hieman humaltunut, kun se otti alas ja kukaan ei tiedä mihin se sen laittoi, kun jos sen jälkeen tavattiin. Sitä ei löydy mistään, piti äsken laittaa, niin ei muista. Mä kysyinkin jo. Se on häpeä. Se muista mihin. Häpeä se on, mutta kadonnut se on. Moi. Onneksi olkoon sulle. Meillä on peru kasvanut. Meillä se ei ole juokeita. Mä en kyllä ihan totta. Kaikki täällä on juokeita. Niin no kuule, noin nuoret on semmoisia, ne lisääntyjä tämä maa. Se on hyvä, että niin tapahtuu. Meitä vanhemmilta se ei ole niin lahjakkaasti onnistunutkaan. Jonne Joutavuuksia ilman tarvitsen. Niin. Onnistunut se, niin se laitetaan. No. Sä et ollenkaan laulanut Vinski, kun sä tulit. Me puhuttiin, että sä olisit laulanut. Niin jo me odotettiin, että sä laulat. Ja tuolta kun mä tulen. Niin. Me laulettiin jänisistuimassa tuossa matkalla. Ahaa. Se on sellaista kaikenlaista. Tuli mieleen tuota. Toisen vuonna. Jänisistuimassa tuolla torkkuun.
Moi. Niin, me käytiin, tota viime kesänä Tuikinmaalla. Äidille terveisiä. Täällä Vilsenin kaupungissa, koska pojat halusivat tänne, kun siellä on tämä kaljatehdas ja se on museo. Ja ne. Vilsenissä. Pilsen, joo. Niin siellä. Mutta me mentiin sinne, niin meille kävi sillä tavalla, että kun me mentiin rajan yli, niin kuinka ollakaan me annetaan Pentille videokamera, mä sanoin, kuvaan nyt, kun mennään Tsekinmaalle. Ja vaan sitten tullimies nappasi kiinni meitä. Ja, no mä lähdin sitten se tullimiehen kanssa, niin mentiin aina ovi sulkeutui. Ja mä ajattelin, pääsinkö mä ikinä pois. Taas mentiin toisia ja tuli joku toinen herra, jolle se pajatti jotakin. Ja sitten me taas käveli ja sitten se kysyi. Siellä oli yksi mies, joka englantia puhui, ja sitten kysyi multa, että mitä te oikein kuvasit? Sitten mä sanoin, että no kuvattiin nyt vaan, että ei tullut mieleen. Siis kyllähän se oli sanottu jossain, että rajalla ei saa kuvata. Että mä sanoin, että voit sä katsoa, mitä me on kuvattu, kun me oli pitkin kuin Saksalla ja pituutti, että oli pitkin kuvattu, kun me oltiin autolla niin liikkeellä. Että voit sä se katsoa, ja sitten se otti ja se katsoi. Mä kelasin sitä vähän matkaa, niin se katsoi sitä, että missä me koitiin siellä ympärin matkaa. Sitten se sanoi, että älkää nyt enää sit siinä rajalla kuitenkaan, mutta mä sanoin, että vaan anteeksi pyysin ja sanoin, että mä en ymmärtänyt, että se on näin sopimatonta, niin kuin sillä lailla. Mutta niin mä ajattelin, kun mä menin, kun aina ne ovet kolahti perään, että tänneköhän mun luuni maatuu, että mä jäin. Putkaan. No joo. Niin mä sanoin, joo, olen joo. Takže nikde tady bylo napísané to, že se tam nemůže filmovat, takže to. A to kde? Na českých hranicách. Meillä on niin kuin sillä lailla, kun Suomesta, että kun mennään esimerkiksi Norjaan tai johonkin, niin siis me voidaan mennä rajan yli ihan niin kuin, että me on monta kertaa kuvattu videollekin, kun me mennään tai Ruotsiin, kun eihän siellä ole ketään siellä rajalla. En mä tiedä, varmaan se sielläkin kielletty on, mutta siis ei siinä ole niin kuin kukaan koskaan mitenkään reagoinut, niin sitten mä vaan ajattelin, että tulee semmoinen, että näkyy tästä, että nyt me mennään niin kuin tästä. Vuonna 2002. Silloin kun mä menin tätä Nepalista, menin rajaa niin Afganistaniin. Ne ampuivat mua satana tuohon. Ihan kuin oikeesti. Ei saanut mua kiinni. Näin. Aina homma mikä tuli sinne tätä. Tuli tieto, että hitto, Kake on voittanut jumalata maailmanmestaruuden. Vittu, mä olin siihen jumalata puoli vuotta. Ainoa joka tuli. Mä olin tämmösen. Terve. Nepalin harjoitus on niin kuin. Gde? Nepalin harjoitus. Tak to som pochopil, bolo, že tam bol nejaký postrelený. Nyt tulee semmoinen tikku, kato, tällä pääsee kohta paistamaan. Tuolla maistetaan makkaraa. Grill. Paljonko sinä grillo vai? But we will be going because Eli
Hätäisemmät sais... Hei, hätäisemmät vois mennä paistamaan makkaraa, tämän vois panna maahan pystyyn tämmösen pitkän, niin vois kokeilla. Mulla on vähän vääriä pahimia. Minäpäs jos sulla on hanuri, niin hae. Missä, onko se kaukana? Ei, tuossa se on. Tiehaarasta. No niin, nyt saadaan haitarimusiikkia. Tuomo hakkee haitari. Eikö se kuulu haitari suomalaisen? Mistä se ei halua? Sitten poine. Vai! Kato, istu. Minä rakennan tähän ensi vuodeksi tanssilavan, mutta ei rakenneta. Koita nyt ainakin ymmärtää, me ei olekaan Yeah.
että sit mä en osaa sanoa, ja tää on kyllä ikävä viire minussa. Ruotsalainen mora, kato, on melkein sama kuin mä. Onko siinä veriura? Ei tässä ole, se on sillain meille pohjalaisille suuri kokonu. Saattais olla. Kyllä me se ennen joskus täällä oli vähän pirteetkin, mutta niin sillä tuossa ohrapellossa oli aina hyvä mennä. Niin se on tasainen ja kato tuota kumminkin. Ulla Vilja on kesken. Älä sinä. Pivečko ti končí? Jsem zebral jen 4. Jo? No, už jsem nadšený až Tomáš, jak vidím. Už jsem navrcetý. Mhm, to je dobré. Teď jsi navrcetý. Dobrá. Tää on pyyty, niin on sillä juomalta tosi suomalaista. Makkarakepit. Kepit. Ja ei laittiin muuta makkarakepit tuohon pukaan, niin uskalla laittaa makkarat. Mennään tuohon. Joo. Mitä? Joo. Makkara. Joo, joo. Niin, pitää laittaa. Loimun makkara, tehdään vaikka sillä niin. Mä tuon tuolta koska mä tuun vaikka veneellä, jumalan tuolta. Siis mulla on tuolta vene tuossa. Tuossa on pakalla. Näin. Hei, anna sitä. Mä kuvaan sua kanssa. Anna pyöriä, mä kuvaan sua kanssa. Tukta. No. Ei, anna pyörä. Konec, už baterka končí. Batteri. Batteri lopuji. Víš, batteri. Batteri. Minuta, konec. Minuta. Se minuta ja loppu. No, možná ani ne. Mä oon muuten sitten kosken laskea. Sun pitää lähettää mulle pikku kasetti tonne. Pikku vintien tie ykkönen. Joo, se on. Tuosta tanssia. No. Jos se tanssaa tuossa kustas kushan hintaan. Ei ole ikinä näin iso. Onko täällä ketään? Ei täällä yhtään vapaata naisia. Ei yhtään. Hanu. Mikäs tämä oli tämä?
Siellä tuli se, soittivat niin viulisit ja se siellä yksin. Ei se pyhä aamurauha ollut, mutta joku tämmönen. No ei. Ei, joku tämmönen helpompi. No toi toki sulla ollut, kun sä olet strašnä. Trekka. Kesälaulut olis hienoa, kun kesällä ollaan. Oli Nightwish. Kesälläkin. No, olis kuluttu siihen. Kyllä, me lauletaan sitä vain. Kyllä lähtee. Ei just nyt, kyllä mä muuten mut kato. On tälleen melkein, kylmeä tälleen. Ääni vähän tässä kyllä. Pikku lauri. Mä en osaa tehdä mitenkään, mutta... Pieni nuki poika vaan, uuni piippuun katoaa, yhä ylös yrittää, katolle hän kiipeää. Ympärilleen katselee, aurinkonkin arvelee, voivan sieltä saavuttaa, siksi huutaa hiihurraa. Noki poikaa toisinaan, puhdas ompi muodoltaan, kun hän pyyhän tultua, poissa olla piipusta. Joo. Joo. Kuinka menee hiihulla kankulla painin? Ja mutta se on kyllä se, keitä te otette nuoret pojat, se on kyllä hiihaa. Keitä te ootte te nuoret pojat, kun ne mä tunnet teitä? Piupali paupali, piupali paupali, kun ne mä tunnet teitä? Ootteko tulleet kenkiene hakemaahan? Piupali paupali, piupali paupali, kenkiene hakemaahan? Suutari on mennyt koko viikoksi kylälle neulomaahan. Piupali paupali, piupali paupali, kylälle neulomaahan. Tulkaa sitten ensi viikolla kenkiäni hakemaahan. Piupali paupali, piupali paupali, kenkiäni hakemaahan. Älkää kaatako pimeä pyksyä kenkiäni mennessänne. Piupali paupali, piupali paupali, postoissa mennessänne. He voiko sä Henrik kysyä niiltä, että haluaks ne, että mulla on hiljaa? Se on pitänyt sääsuus kiinni johon. Oikeesti, se voisi olla ärsyttävääkin. Joo, sopivaa. Onko sopivaa? Joo, kyllä. Kiitos, mä haisin lisää viinaa. Tästähän tehdään juonnossa dokumentti, älä nyt rupee. Jos saa tommoseen, jäs ne olee huono dokumentti, jos saa tommoseen. Suomen kansan pitää örveltää. Örveltää? Mehän sanottiin heille, että täällä poltetaan koko ajan lapäissä. Mutta lauluja, lauluja. Tein minä pillin pajupuusta, toki vain pajupuusta. Hei, soreasti, koreasti, pillini soipi, toki vain pajupuusta. Metsässä soitan illan suussa, toki vain illan suussa. Hei, soreasti, koreasti, pillini soipi, toki vain illan suussa. Laineet lammen loiskii laulaa, toki vain loiskii laulaa. Hei, soreasti, koreasti, laineet lammen, toki vain loiskii laulaa. Tässä on varmaan vieläkin olemassa jotain, sä kestänyt en niitä millään muista. Miten menetään pimpula-pampula-painen poika? En mä kyllä muista. Mutta Henrik, tää pilli pajupuu. Pajuhan on tämä, siis tämä pensas tuolla. Siitä voidaan tehdä pilli. Oikeesti muuten, siis pilli oikeasti mä jopa osaisin tehdä sen. Tämmönen, millä hoitetaan. Siis mä osaisin siinä tehdä sen, mutta se tehdään vain yhtenä aikana vuodesta. Kun se pajun kuori irtoaa, niin silloin voi tehdä sitä. Se on alkukesä. Kun voidaan tehdä siis pajupilli. Elämässä yhden pajupilli. Pajusta tehdään pilli. Siinä sinne vihelyspilli. Joo. Brbi, roba piiščalk. Teitä jo mettele marjas, ei se meni saamalla sävellä, kun se elin laukkuu. Se ensi vuodesta muistaa, aja. Kyllä joo. Kotimaakun taakse jää. Taika, heillä ja meillä. Ai se kukkas. Ei, mutta se pellosek. Minäkään muistan. Jorman päivän taito. Aivan. Itse asiassa tänään, eikö ole Jorman päivä? Älkää muistutu. Kyllä, Anna, meillä on salaisessa paikassa mittatikku, millä me Jorman päivänä mitataan Jormat.
Joo. Lankaan rivin. Sillä mä määräisin. Ei, kyllä ihan. Millin tarkkuudella. Millin tarkkuudella. Kuka voittaa Jorman päivän mittaukset? Eikö sitä ammateista puheella, kun muurari teki taloon piippua ja alkoi tehdä monenkin talon, niin se voitti vähän tätä, että kun metallimiehelle pitää tehdä millin tarkkuudella, että kirvesmies on parempi, kun sille voi tehdä tuuman tarkkuudella. Taksikuski on kaiken paras. Sen pieni mittayksikkö on kilometri. Ehkä jos piippu on kilometrin pieni, niin se voi olla, että se toimii. Se on tää kierimistä aika se, että jos tyttö haluaa jonkun tuon talon pojan mieheksi, niin hän menee alasti näyttäytymään kierimään sille peltoon. Vanhaa kotiin. Niin näyttäytymään vaan kierimään. Niin, Anna-Maija, miten tää menee tää kumpula pampula paimen poika? Heitä ja Mäkkälle Marja. Kun juna pysähtyy ja astun laitun. Siinä on joku kanssa taivaaseen menossa siinä lopussa. Muistatteko? Voi olla kyllä. Vanha Green, green grass home. Country-musiikki. Joo. Mitäs ne ei oo englannin kieltä? Meillä on mitään... Minä en muista, mitä se on. Vanha koti joutuu vai ei ole. Henri, osaatko? Green grass of home. Country-musiikki. Mitä country-musiikkia sä osaat? Sano joku laulu, minkä sä muistat. Se ei sun tarvitse laulaa, mutta sä oot joku nime. No, en mä tiedä, mä muista. Mä kuulin jotain isältä, mutta en mä muista mitään. Country. Varmasti olet kuullut isältä. Niin. Paljon. Missä kuka on, tiedätkö sen? Minne kuvat kadon? Sotin tytöt ovat poimineet, oi eikö ihminen voi oppia milloinkaan. Missä tytöt on? Ja niin pois. Pojat ovat kosineet. Missä pojat on? Sotaan ovat lähteneet. Missä sotilaat? Minä alkaa tää oikeesti, että mun mieli lauta. Sotaveteraanien iltahuuto tää. Ei kukaan tiedä sitä, ketä minä osaisin kiinnostaa. Jos mä muistaisin, niin olisin selvinpäin ja ei selvinpäin. Rannalle. Rannalle vihreän laakson, päivä jo laskenut on. Kutsu soi iltahuudon. Vähän hakee. Hoivatko, koska poissa on veljet. Ei, tämä on niin kaunis laulu, kun olla voi sotaveteraaneille. Oikeasti. Otetaan vielä kauniimpi laulu, että kun yö saapuu ylle. Kaukaisen Venezuelan. Yö saapuu Venezuelaan. Saapu kansa pelloiltaan. Unhoittuu työ, tuo helteinen työ. Polttava hehku ei maahan lyö. Yön kuvan soi taas Venezuelaa. Päivän on armoton, yön syli hellä on, kaiha soi laulussa yön. Kun yö saapuu Venezuelaan, pala kansa pelloiltaan. Siis vittu, kun mä en muista sitä laulua. Tää on maailman kaunein laulu. Se on Harri Belafonte. Harri Belafonte on laulanut Venezuela. Nouse yllemmän tuo kimmellyskuun, tuon kultaisen kuun, höyttäväjen taidarada. Päivä on armoton, yön syli hellä on, kaiho soi kaulussa yön.
Mä voisin sanoa teille näin, että mä voisin haluta opetella tämän ulkoa. Mä oon osannut tämän ulkoa joskus. Mutta mä en muista enää muutenkaan mitään. Meillä Johanna on ollut oikeasti kahden vanha, kun se on siis kahden kolmen vanha, kun se on laulanut päiväkodissa tänne, niin nämä ämmät oli myöhistyneet siihen kohtaan. Minuutin. Kertoivat minulle, että tämä akka veti sen kolmen vanha. Toukan ikäinen. Nehrosi. Ei Jyrin ikäinen, vaan Toukan ikäinen. Mä olen mielessä, mitä siellä, me Kiinassa tehdyssä toppatakissa ja Kiinassa tehdyssä housussa, niin mä olen saksalaisia. Ja sama lintu. Juhan ja lintu on aina. Kuka saksalaisista? Kasarmimme eessä suuri portti on.